Hola gente, ¿qué tal? Bienvenidos a W una vez más. Hemos vuelto con más huevadas. Hoy nos encontramos en el centro de Helsinki. Vamos a entrevistar a los finlandeses, vamos a ver qué saben de Latinoamérica y si saben algo de los latinos también. Ojalá no nos caen y acepten esta entrevista, chicos. Deseenos suerte, nos vemos allá. Mitä latinalaisen Amerikan maita tiedät? Argentiina. Meksiko. Meksiko. Uruguay, Paraguay ja Brasilia. Brasil? Mä oon käynyt Kolumbiassa, Perussa, Mi país. Chilessä, Ecuadorissa itse. Okay. Peru. Joo. Peru, dijo Peru. Brasilia. Joo. Okay. Ecuador. Ecuador. Colombia. Okay. Chile. Okay. Uy, sabe mucho. Colombia, Peru, Mi país. Argentiina, Chile, Ecuador, Bolivia, Paraguay. Aika monia. Esim. Meksiko, Argentiina, Kolumbia, Chile. Chile, okei. Mä tiedän vaan mun sisko on ollut Perussa. Peru. Mumma. Mi país. Chile, okei. Okei. Brasilia siellä. Joo. Kolumbia. Joo. Tekee mieli sanoa Meksiko. Aika monta. Peru, Argentiina, Uruguay, Paraguay, Chile. Okei. Mihin latinalaisen Amerikan maahan haluaisit matkustaa? Mä oon matkustanut kerran Meksikoon. Se oli ihan mielenkiintoinen. Joo. Olin silloin kyllä ala-asteikäinen, mutta oli tosi kiva kokemus. Mutta voisin mennä sinne kyllä uudestaan. Okei, kiva. Entä sinä? Musta olisi kiva käydä Perussa. Perussa? Okei, mun kotimaa. Mä haluaisin mennä Ecuadoriin, kun mä en ehtinyt käydä siellä rannikolla ollenkaan. Okei. Entä sinä? Brasilia olisi kiva Brasil. Mä luulen ehkä Kolumbia. Kolumbia, okei. Mulla on yksi kaveri, joka asuu siellä. Okei, kiva. Sen takia. Joo, ehkä mäkin sanoisin, että Kolumbia. Kolumbia? Joo, Okei. mullakin on ollut yksi ystävä, joka on ollut siellä vaihdossa ja on kertonut tosi paljon mielenkiintoisia tarinoita sieltä. no varmaan tällä hetkellä Kolumbia, kun se on mun kotimaa. Joo, kyllä mäkin varmaan Kolumbiaan lähtisin ekan. Okei. Varmaan Argentiinaa. Mullakin varmaan Argentiina. Argentiina, okei. Joo. Meksiko. Meksiko? Kolumbia. Kyllä varmaan käys Kolumbiaan lähtisin. Kolumbia, okei. Mihin latinalaisen Amerikan maahan haluaisit matkustaa? Peru, mulla on perulainen frendi. Okei. Peru, hyvä vaan. Joo. Osaatko nimetä jonkun latinalaisen Amerikan tunnetun ruoan? En mä uskalla sanoa mitään. Taco? Sanoo quesadillat. Vielä jotain kalaruokia tuli syöty siellä, mutta en kyllä muista yhtään nimiä. Ei se mitään. Taco. Joo, Taco. Joo. Sanoin jotain kyllä. Oi. Varmasti. Taco? Joo. Jotain leipäruokaa? Mikä tää suklaakana on? Mikä suklaakana? Et sä kuullut siitä? Mole. Meksiko. Meksikolainen. Mä tiedän vaan, että ainakin siellä Perussa niin hamsteri oli sellainen. Kui. Se oli sellainen perinneruoka. No ceviche tossa sieltä. Ceviche? Joo, siimi. Ceviche. Ceviche, okei. Mitä sulle tulee mieleen sanasta latinalainen Amerikka? Mun tulee mieleen just hyvä sää niin kuin ympäri vuoden. Kovia ääniä, paljon värejä, Joo. elämää. Joo. Entä sinä? Viidakko tulee mieleen siitä. Okei. Espanja ehkä. Okei. Espanja? Okei. Tanssiminen. Salsa. Salsa, tanssiminen, juhliminen. Semmoiset festivaalit just jossain Rio de Janeirossa. Ainakin
lämmin ilmasto, tosi erilainen kuin mitä Pohjoismaat tai joku Eurooppa on. Ja tosi paljon sellainen, niin kuin, että on rikasta kulttuuria ja sitä arvostetaan paljon ja niin kuin perhe on tosi keskeinen. Joo, se on totta, joo. Joo, mäkin olen semmoinen perhekeskeinen, semmoinen eloisuus ja vietetään paljon aikaa ulkona yhdessä. Varmaan musiikki tulee ensimmäisenä mieleen. Jalkapallo. Jalkapallo, joo. Ja sitten ne sellaiset erimuotoiset pyramidit, ne sellaiset Maja. Machu Picchu? Joo. Kuumuus, viidakko ja Peru. Tykkäätkö espanjan kielestä? Joo. Mä tykkään. Meillä on asunto siis Espanjassa, niin oon käynyt koko mun lapsuuden ja niin nykypäivänäkin vielä tosi usein Espanjassa, mutta en puhu kieltä hirveän hyvin, mutta oon käynyt kyllä Espanjan kursseja. Okei. Osaatko sanoa jotain espanjaksi? La cuenta por favor. La cuenta por favor. Joo, en oikein osaa puhua, mutta on se kyllä ihan kiva kieli. Entäs sinä? Si. Tykkään kyllä, mutta en osaa. En osaa puhua. Hola. ¿Cómo estás? Okay. Muy bien. Oh, muy bien. Mä rakastan espanjan kieltä. Niin, parhaimman kuulonen kieli. Osaatko sanoa jotain espanjaksi? Hola. Anna mennä vaan. Hola. ¿Cómo? Mi llamo is Brian. Me llamo Arni. Arni? Okei. Joo. Joo, kyllä. Espanjaa, joo. Okei. Jonkin verran, en hirveän paljon. Hola, ¿cómo estás? Joo. Sí, no, muy bien. Joo. Gracias. Haluaisitko oppia espanjaa? No joskus opetellut sitä vähän aikoinaan, kun asuin Barcelonassa, mutta se oli enemmän niinku katalaania. Niin okei. En osaa sitä enää yhtään, mutta... Osaatko sanoa jotain espanjaksi? Si. Mitä olen mieltä latinalaisen Amerikan miehistä? Mukavia ja charmikkaita. Okei. Romanttisia. Osaa kyllä liikuttaa näitä lantioita. Se on totta. Romanttisia. Se on totta. Miehet on ihan kivan näköisiä ainakin ja mukavia ollut aina, mutta siis erilaisia kuin suomalaiset ehdottomasti. Paljon avoimempia sellaisia, että näyttää paljon enemmän niinku tunteita ja silleen on paljon niinku sosiaalisempia ja ei oo niin silleen hiljaa, puhuu paljon. Joo, puhuu paljon. Mitä olet mieltä latinalaisen Amerikan naisista? Ihania. Upeita, kaikista kauneimpia. Kauniit. Millaisia latinalaisen Amerikan miehet ovat luonteeltaan sun mielestä? Aika itsevarmoja. Tosi avoimia. Joo. Avoimia. Sosiaalisia ja haluaa voi olla niinku myös ehkä vähän enemmän temperamenttisia. Millaisia latinalaisen Amerikan naiset ovat luonteeltaan sun mielestä? Ehkä vähän äkkipikaisia. Kokemuksen perusteella. Mutta leppyy nopeasti. En tiedä, iloisia. Tulisia. Joo, mä oon sanonut ihan saman. Tulisia, todella tulisia. Niin, olisin sanonut myös yhdellä sanalla temperamenttinen. Joo. Varmaan aika temperamenttisia kiivaita. Osaatko nimetä jonkun kuuluisan latinon? Se joka, nyt mulla lyö pää tyhjää, mutta se joka laulaa ensin se Despacito. Despacito, Mä olin Barranquillassa ja sieltähän se Shakira kotoisin, niin kyllä, joo, tuli ekana mieleen. Eikö Selena ole ainakin meksikolainen, se laulaja? Messi, joo. Latino, Shakira. James Rodriguez. Joo, James Rodriguez. Pele. Manu Chao. Pablo Escobar. Pablo Escobar. Okei.
por favor. Varmaan joku futari, mutta mä en katso fudista, niin ei tuu mieleen. Messi. Messi. Luuletko, että latinot osaavat tanssia paremmin kuin suomalaiset? Kyllä. Luulen. Tiedän. Kyllä. Joo, tiedän sen. 100%. Luuletko, että latinot osaavat tanssia paremmin kuin suomalaiset? 100%. Todellakin paljon paremmin. Ihan varmasti. Luulen. Varmasti.